katselijat ja kuuntelijat. Tässäpä sitä käynnistellään tätä YouTube-toimintaa, mutta ei oo mitenkään säännöllistä ja ei tule olemaan mitään sarjoja, että siitäpähän tiedätte. Pelailen kun jaksan ja mitä sattuu huvittamaan. Ei tuu olemaan mitään säännöllistä. Tänään pelataan tankkia. Tässä on tää meikäläisen halli. Täällä on ainoastaan tankkilinjoja, joita kehitän, tai sitten huikeita tankkeja. Huikeita tankkeja, joita on päättänyt säilyttää. Tämmöisiä mörssäreitä. Tosissaan parin kuukauden tauko ollut myöskin tuossa pelaamisesta. En tiedä perkele osaako sitä enää pelatakaan, mutta testataan. Maussi on kyllä nerfattu jo aikaisemmissa päivityksissäkin ihan viduiksi, mutta testataan miten tämä kanssa pärjätään nykyisellä. Ei oo kyllä mitään modejakaan päällänsä, kun vasta päivitin koko peli. Kartta on onneksi tuttu puttu. Ja maussilla ei olla oikeastaan muita vaihtoehtoja kun lähtee tonne A6, jos näette minimappia sen verran. Niin on nunna. Los geht's! Iso ja hidas, mutta tää muuten jää muitten armoille tuolla. Vastustajan tiimissä näyttäisi olevan Jupiterin media ja Tank Destroyeria, että nyt ei kannata mennä kyllä yksin. Ja kylläkin nyt näyttää siltä, että mä kanssa T30 200. Usisesti tulee käymään, mutta se on vähän tämmöstä. Sieltä tuli ensimmäinen ihu näkyviin. Ja meidän T-1 laittiin paski. Se meni hienosti. Toverin kanssa tässä, niin se on vähän siinä ja tässä, että kannattaako lähteä tuonne alas pööpöilemään, nimittäin jos sieltä tulee aivan saakirista porukkaa, niin useassa olla. Ja rajuusti. Ei jää kuitenkaan T30 taakse, jos ampuu ja haluaa pakittaa, niin ei oo kovin mielissään, jos me ollaan siinä takana. Ootella ja katsastella, että miten tämä taisto kehittyy tässä nyt hetken aikaa. Hetken aikaa. Silloin laji kun kusinen KV4 tulee siitä läpi, että heilahtaa. Tuolla kämppii vituusti porukkaa tuolle ja nämä on hävitty tää peli. Mut tiimi on noin 5-6 kappaletta tuolla J2. Meidän tiimi ottaa sillä vaan raakasta turpaa. Ja näyttää nyt siltä, että ollaan 1-4 häviöllä.
tulossa tuolta alakautta kämppiin. Siellä on varmaan jotain kovaa TD:tä kämppimässä tuolla. Riittää, että tuo TD nyt tuossa päivystää tuota ja meikä lähtenyt kämppimään tuon toisten suunnasta, että me saadaan vähän otetta tähän peliin. Sitten rupes pakkaamaan tuolta TD ottaa käystä osumaa. Mä menen taas sittenkin takas auttamaan tota meidän TD. Tällä mausilla tämmöstä persästä tätä eestakaisin suhaa. Onko se meidän TD tuohon päreinä. Sitten muuten tähän campy positioniin. Otetaan maussi kulumaan ja ei tästä pitäisi ihan pikkukulmassa mennä läpi. Wir haben sie böse erwischt. Tässä nyt joku saata. Der ging voll durch ihre Panzerung. Pääsee saatana liikkeen ammu. Gegnerisches Fahrzeug ausgeschaltet. Der ging voll durch ihre Panzerung. Wir sind erledigt. Raus hier. Tämmöstä tämä on aivan perseestä tämä tankki. Yksi ei maha mitään. Oma tiimi kun on oma arsesta, niin siinäpä sitä sitten olla. Ei oo maussikaan niinku ennen. Perkilee. Katsotaanpas. No niin, tämäkin tykkiä on muutettu tietysti. Aika isolla rahalla. Tää oli ennättäni aikas kova tykki tässä vehkeessä, mutta saa nähdä. Miten ne on nerfannut tätä.
Let's get this show on the road. Verran hias ampumaan ja niin päin pois. Suuri osa menee yleensä tänne kaupunkiin muutenkin, niin tää tarvii vähän tukea tää tankki ja tää tekee kunnon lämät kun tää osuu. Ei vittu, me ollaan yksin täällä tässä. Näin se on taas iso haku paskaa koko kierrosta mä kanssa. No. Ei muuta kun kämpitään ja katsellaan, että kuis käy. Painetaan vaikka apunappia, jos joku säälis vähän ja tulisi auttamaan meitä. Jaha. Joku on spotaanut meikät ja tai ei välttämättä edes spotaanut, mutta tykistä ampu arvolla tuohon, koska tuo on niin yleinen kämppipaikka ja ampu puolet heltistä vittu. Pitääkään tunkkinen meikä peruttelee tänne peissiin. Waffenträgeriä koitetaan kämppiä jossain, jos vaikka saatais jotain aikaa. Tällä tankilla oli ainakin aikanaan aika hyvät kamot. Parhaimmat tierissä, mutta ei voi tietää, kun on pari kuukautta ollut tauolla, että miten on tätäkin nerfannut. Odottaa ainakin näyttää hiukka muuttuneen, mutta ei se mitään. Auf geht's! Sitä ei ainakaan ilman tappoja jää. Pari
Okei, tuolla toisella puolella nehän tulee ja nossii ne läpi saatana. Ennen tulee palats. Ei vaan heilustamaan saakeli. Vahvempi puoli etu. Etenee. IS-3 heavy tankki tässä meikän paperitakin takana pyörii. Vittu helvetti. Der ging voll durch ihre Panzerung. Wirkungstreffer. Der ging voll durch ihre Panzerung. Pitää saada pois pelistä tuo. Der ging voll durch ihre Panzerung. Wir sind bewegungsunfähig. Wir haben sie nicht mal angekratzt. Motor kaputt, wir können uns nicht mehr bewegen. Das war's für uns. Raus hier. Joo, eiköhän se tältä kertaa riitä. 3 peliä ja 3 tappiaa, vaan hirvetä paskaa.